Siis fakta on se, että tässä lukiossa oli vain yksi appe, ja se on mä. Se on DJ Gertrude sekä tusinat huikeita abeja. Tää on motherfucking nollaa! Lukioon mä muutaman vuoden tallailin. Siellä kavereiden kanssa pelleiltiin. Datapelit ympärillä pelailtiin ja sit kopis porukalla sauteltiin. Pärjäsin tai en joka päivä, täällä taistelen. Tarttusit matkaan kultaa, hopeaa tai rapaa vaan. Montako aamua jäljellä? Nolla. Montako päivää taistellaan? Nolla. Montako tuntia koulussa? Nolla. Montako kuukautta jäljellä? Nolla. Montako päivää taistellaan? Nolla. Montako tuntia koulussa? Nolla. Terveisiä nuoremmille. Hajotkaa aamuihin. Ei päähän jäänyt paljon mitä täällä Ruotsin luokas vietin vaan sitten jo hää. Sekö pistä miettimään, kun tässä nyt ollaan, kun niitä motherfucking aamuja se motherfucking nollaa. Montako aamua jäljellä? Nolla. Montako päivää taistellaan? Nolla. Montako tuntia koulussa? Nolla. Montako kuukautta jäljellä? Nolla. Montako päivää taistellaan? Nolla. Montako tuntia koulussa? Nolla. Terveisiä nuoremmille. Hajotkaa aamuihin. Montako aamua jäljellä? Nolla. Montako päivää taistellaan? Nolla. Montako tuntia koulussa? Nolla. Montako kuukautta jäljellä? Nolla. Montako päivää taistellaan? Nolla. Montako tuntia koulussa? Nolla. Terveisiä nuoremmille. Hajotkaa aamuihin. Lukioon mä muutaman vuoden tallailin. Siellä kavereiden kanssa pelleiltiin. Datapelit ympärillä pelailtiin ja sit kopis porukalla sauteltiin. Pärjäsin tai en joka päivä, täällä taistelen. Tarttusit matkaan kultaa, hopeaa tai rapaa vaan. Montako aamua jäljellä? Nolla. Montako päivää taistellaan? Nolla. Montako tuntia koulussa? Nolla. Montako kuukautta jäljellä? Nolla. Montako päivää taistellaan? Nolla. Montako tuntia koulussa? Nolla. Terveisiä nuoremmille. Hajotkaa aamuihin. Ei päähän jäänyt paljon mitä täällä Ruotsin luokas vietin vaan sitten jo hää. Sekö pistä miettimään, kun tässä nyt ollaan, kun niitä motherfucking aamuja se motherfucking nollaa. Montako aamua jäljellä? Nolla. Montako päivää taistellaan? Nolla. Montako tuntia koulussa? Nolla. Montako kuukautta jäljellä? Nolla. Montako päivää taistellaan? Nolla. Montako tuntia koulussa? Nolla. Terveisiä nuoremmille.